Aloitellaan lehdistötilaisuutta ja jälleen kerran tiukka peli. Kouvolalla on voitto jaksoon 2-1. Pelijohtaja Eero Pitkänen, mitä mietteitä pelistä? No minusta eka jakso oli ihan hyvä, pelattiin erittäin hyvää ulkopeliä ja sitten siinä saatiin tarvittavat juoksukielolla välillä näillä postiankkurille. Myösen pelin 3-1 oli niin hallinnassa ja toisella jaksolla kaveri teki kohtuullisesti tilannetta, mutta tänään ei ehkä kummallakaan joukkueella ollut ihan kotiuttajien päivä ja juoksut jäi pienempi. Toisella jaksolla oltiin selvästi vastaantulijoita ja vaikka siitä piettiinkin 2-0, niin ei mekin päästy painamaan ja sitten siinä ykköskolmonen vielä jonkinlainen yllätysotun tynkä niin purkautui koppiin, mutta se oli vähän silleen heikko ja näytti ettei päästy siinä niin oikein tekemään mitään, mutta sitten kuitenkin taas superissa piettiin nollilla ja sen jälkeen tuo Mäentaustan pommi kakkospesää ja se riitti. Yrkilä Mikko antoi meille teemaksi, että sensational win, sensaatiomainen kolmas voitto putkeen KPJ:lle tänä vuonna ja se tuli ja siihen on tyytyväinen. Mitä sä oot itse pitkästä aikaa viukassa, niin mitäs se sun? No, lähden omiin juttuun tässä. En olisi missään nimessä halunnut olla, mutta kuten vain noin tämä, mitä on. Niin näin. Joo, kiitos. Ja ykköspalkittu Ville Posti. Mites peli meni? No ulkopeli meni ainakin itse tänään tosi hyvin. Sisällä sitten, en ole täysin tyytyväinen, tuli siellä vaihtotilanteessa vähän huonoja kirjoitteen väliä, sitten ykkös-kolmosen kotiutus noskoviksi. Siellä on vielä parannettu. Joo. Mitä selvottaa voitto tämä teille oli nyt sitten? Sensaatiomainen kolmas voitto putkeen. Kumpi? No ihan kumpi vaan. No kyllähän toi taettiin nostaa Jyväskylän kanssa tasoihin tai pinnan päälle. Kyllä se hyvä teki. Selvä, onko medialla kysymyksiä? Selvä, kiitos, ei muuta kuin miehet vaihtuu. Ja Kaman pelinjohtaja Tomi Niskanen, kalkkiviivoilla kaveri tuli lopulta ohi. Mitä mietteet? No kyllä tänään tulos on täysin oikein mukana. En tiedä, pelillisesti ihan hyvin pelattiin, tilannetta saatiin ihan hyvin. Ja kotiuttaminen oli tänään äärettömän hankalaa, hyökättiin, ei onnistuttu. Lyöttiin ei onnistuttu siinä, että oli tänne jostain syystä nihkeetä se kotiuttaminen, niin kuin näkee, että 2 lyöttyä juoksua, 18 tilannetta, niin kyllä sitä olisi pystyä enemmän lyömään. Ja ulkopeliin mä oon tyytyväinen, mutta se, että tosiaan niin kuin sanoin, että oikeudenmukainen peli oli tänne, että kolme peliä on oltu tosi hyvällä taisteluelimellä liikkeellä, ja tänne ekaan jakso oli kyllä jotakin aivan täysin muuta, mitä olettaa sopii. Ja kolme hyvää peliä alla tänään. No saattiin se mitä ansaat. Se yksi pinna oli mun mielestä se just sen verran, mitä tällä pelillä meidän piti saada. Että periaatteessa ihan ok, tuo tilannemäärä on hyvä sisällä, mutta sitten se kotiuttaminen tänään hankalaa. Et siihen se ratkesi meidän kohdalta. Ja ihan täysin ei ole vielä niinku kääntynyt. Että on hyviä pelejä tuossa nyt alla ja näin, mutta että ei ole ihan täysin se voittoputki vielä lähtenyt liikkeelle. Ja kuitenkin sille on luottavan, että tällä tavalla kun jatketaan pelaamista ja pannaan kotiuttaminen kuntoon, niin kyllä sitten pisteitä tulee kyllä tasaa sen tahti, että ei sitä tarvitse niin kuin se enempää murehtia, mutta tietysti se on raakaa touhua ja ei ole helppo niitä juoksuja lyödä, niin ei siinä mitään, että kyllä tämä joukkueena tänäänkin niin dunkkuun tuli ja se tosiaan se tulos oli tänään se, että yksi pinnan mun mielestä oli se mitä ansaittu, että ei ansaittu tuolla pelillä kuitenkaan, vaikka siellä periaatteessa oli ihan hyviäkin juttuja, niin enempää. Siinäpä oikeastaan ne miettivät, mitä tällä hetkellä tuosta pelistä jäi. Selvä, ja ykköspalkittu Henri Pulkkinen, 100% vaihtotyöskentelyä, ainakin sisällä tuntui kulkevaa. Mitäs ulkona? No, kyllä nyt vähän
päivillä hakemista on siellä kolmospuolella, että aika paljon tulee eteen palloja, että kyllä sieltä pitäisi päästä enemmän eteenpäin, että sisällä ihan ok. Miten sisäpeli muuten tuntuu kulkevan päivästä toiseen kovalla prosentilla? No joo, no ihan ok sillä lailla. Ollaan siinä nopeita jalkoja menossa näin, että mukava siinä on laittaa palloa ruutuun, että nyt on tullut aika paljon kahdella palolla tilanteita, että sitten on sulkenut aika paljon pomppuja pois siitä, että ei jää laittamaan pomppujen jälkeen viimeiseen. Tulee korkeaa syöttöä ja noin, niin pyrkinyt käyttämään sitten muitakin lyöntejä, pieniä pysteriä ja tämmöisiä, että saanut monipuolisuutta siihen peliin, niin varmaan sitäkin kautta vähän hapekkaammin se vaihtolyöntipeli, että on sujunut. Selvä, kiitos.